kohta nauru. Siinä on niitä. 8 siipiän. Ja sitten tuossa on myös noin kasteen säännöt. Elikkä myös se kastike pitää. Joo, ei toimine helpolla. Ei se mä otan mukaan noin, jos otas matkalautas. Yes. Mutta nää on oikeesti tulisi, ettei lupaile liikoja. Mitkä? Takasiivet. No on ihan... Ne ei oo sama mitä tuossa muussa. Niin kuin noi, esimerkiksi toi suicide, mikä on vikana tuossa. Joo. Jos olet sitä mieltä, että pystyt sitä syömään, niin tää on siis oikeasti kiinni. Okei. Laitetaan yksi semmonen annosin mukaan, kiitos. Miksi sä naurat? Ei se oo vaan niin tulinen. Onko? On siis. Okay. Et jos meinaat sen ihan niinku nauttia ja syödä, niin... Itseasiassa mä teen sen kaverille. Okei. Niin et saa joku yllätys. Ei sinne. Se halus jotain tulista. Ai se halus? Joo. Sitä saa mitä tilaa. Tädit lupas, että tää on tulinen. Ei mitään, mitä se kestää hyvää muovikaasulattia? Mä en tiedä, että tuli siihen. Mä ajattelin, että jossain rautalaatikossa. Okei, okay. Hyvä. Tsemppiä kaverille. Kiitos. Ei mitään, kuin niin. Onko sä hakenut jo ne vai? Me ollaan vasta kaupassa, kato itsekin tässä. Okei. Okay. Me ollaan tässä S-Marketissa, niin meillä menee joku semmonen ehkä 5 minuuttia, niin me ollaan siinä. Yes, hyvä. All right. Moro. Kui. Noi kanansiivet meinaa. Siis mun tultuu sieraimis, kun oli tossa meidän takapenki. Oikeesti. Mä polttelee nenään, kun mä oon hengittänyt tätä samaa ilmaa. Ja mä en haluaisi olla tossa syömässä noita. Jep. Mä voin sanoa, että mä tiedän, mitä Juuso on sulle ostanut. Joo. Mä en kerro sitä sulle, mutta mä voin sanoa, että toi meidän ihan vitusti pahempi. Onko? On. Vähän normaali ravintola-ainesruokaa. Niin, kanansiipiä. Toivon, että mä kuole tänä iltana syömisen. Ei jumalaus. Lähti vähän lapasesta. Pakko kai sitten välillä vetää tälle, että on vaan jotain ekstriimiä yritystä. Mä en tiedä mun ruokalaukun venymiskyvystä nyt tällä hetkellä. Katsotaan mihin asti meidän puoli tuntia aikaa. Tässä on ihan hemmetistä ruokaa. Tää niinku lähti ihan niinku... Mä ajattelin eilen vielä, että se on niin, ettei tässä ole tarpeeksi. Mitä tähän vielä voi? Mä oon tässä 4 hodaria per lärvi. Onko pakko syödä ekaksi niinku 4 vai mitä syödä yhdet? Ei. Tällä järjestyksessä vaan. Järjestyksessä. 4 hodaria, Big Mac, paahtopaiste, subi, pizza, sitten kanakori. Yhteinen dippi. Yhteinen dippi, joo. Kanakori ja ranu. Sitten 1, 2, noita vielä rakennettu, 4 burritosta. Hirveellä soossia. 9 muffinssia. Tai nohan munkkeja. Niin on munkkeja muffinssimuodossa. 2 brodepatukkaa per lärvi. Niksit ja naksit. Niin kuin jälkäriksi. Sitten me tehdään semmoinen ihan huvikseen. Kun Jarkko oli viime jaksossa tehnyt sen. Se oli tytöllään kokenut himassa. Mun mielestä salilla, kun oli testannut. Niin kuin, kun se noin proskuvanukkaat alkaa olla ihan... Ne on niin kuin tosi hyvä makuus. Mm-hmm. Me ostettiin niinku jakki makupalo ja vastaavat maut. Sitten tuossa on fasti pudiksi ja sitten oli pro-pudi. Tuommoinen tuote. Niin katsotaan oviksi se pieni semmoinen maku. Tämä on niinku yritetään olla mahdollisimman puolueeton. Saanikin puolta oli kukaan ei usko, että mä oon puolueeton. Mutta katsotaan. Niin.
Kaita, aloitetaanko? Kello käynti. Ai niin, tässä on vielä yksi juju. No. Molemmilla on yksi ruoka tai joku tommonen ruoka-aines, minkä ne voi missä kohtaa tahansa tyrkätä toisilleen. Ja sit se pitää syödä. Eli käytännössä jotain syötävää vaan. Niin, mutta se piti olla silleen, että se piti olla oikeasti niin kuin silleen, että sä et ei voi ostaa kiloa rautanauloja niin, niin. Tai paskavaippoja, että alas syömään tai jotain niin kuin hirveellä jotain maustakurkua, vaikka ne on hyvin. Mutta semmoinen niin syötävässä oleva juttu. Mä en itse tiedä, mitä sä oot mulle. Ehkä säkään kyllä tiedä, mitä me ollaan sulle. Mm. Lähinnä se, että jos on puoli tuntia aikaa, niin se on vähän semmoinen ylimääräinen haaste tuohon johonkin päin. Eli se on haastava ruoka tavallaan syödä, mutta ei mitään tehdä sää. Ei yhden, että se heitä sirkkoi. Niin, lähtee. Noin. Sossi lisää. Me ei ole saatu nyt millään, ihan missä on impossible, mutta kumpi on pidemmän? Toivottiin käynyt Rennen kanssa vetäessä. Ha? Rennen kanssa vetäessä pizzajutun. Mm. Mä aloitin, että Renne näyttää mulle kaapin paikan, mutta... Oi Korppila, noilla on kova kuve. Mä alkoin tekkiä sitä vai? Onko se paha? Ei se ollut paha. Eikö? Mun toka pizza oli todella pahan makunen. Aa niin joo. Ja se oli huono täytteet, se oli pahan makunen ja ne leikkasi sen aivan perseellä. Miksi te vaihdoit? Eikö se ole vähän sama maku vai? Se on hyvä yksi. No kun ois tiennyt. Mm. Eihän sitä tiennyt, että se on hyvä. Tähän ei ole terveellinen tapa syödä, mutta ihan sama. Entsyymit huonommin. Me ei otettu mitään edes apua niinku ruvasta. Otettiinko me viimeksi? Mun mielestä otitte jossain kohtaa. Se burgerihaaste oli yllättävän paha. Mä veikkaan, että se on helpompi vetää koko setti vaikka Big Macilla tai McFeastillä. Vaikka siinä olisi ollut enemmän syötävää. Mm. Mut ei jumalaa sellainen ruispurilaiset. Ensinnäkin ne ei ole kauhean hyvän makuisia. Mä meinasin aluksi, että mä olisin ostaa sulle mutta kylmä en ole välttänyt. Kamala se ruispurkia. Niin sitten se kylmä juusto, se klöntti siellä. Tuleeko sun soijaa? Tulee. Ota sinappi. Ensimmäinen etappi suoritettu Petterin vaiheessa. Tää on just tää virhe amatöörin maratonilla. Lähtee liian tiukkaan. Tuut selkeänä vastaan, koska... Vähän kylmä Big Mackiin. Eikö sä ole ruokamyrkyksessä taikuus niissä? Joo. Burger King. Niin kaikissa mestossa ne tuo. Kaukaa nyt. Viikkoa. Samassa mielessä? Ei, pari päivää. Aonangilla. Huono paikka. Ja loppuaika sitten. Kosamuilla. Se oli kiva. Oje. Miksi? Tai mitä niin on? Se on oma saari. Vähän erilaiset jutut siellä. Hyvä sali. Ai oli. Kiva ruokapaikka. Night Market ei semmosia kojuja. Ei mihinkään ravintolaan syömään. Oliko sen tietysti sekä etukäteen semmoinen? Joo. Oje. Snapchatissa. Yhden seuraajan kaveri asui siellä Kosamuilla, asui jo monta vuotta, niin pisti viestiä sille sitten ja se laittoi mulle viestiä, niin kävi sen kanssa treenaamassa ja kertoi paljon tuosta saarista ja kulttuurista. Ja... Oli kyllä hyvä. Tää on niinku fast food challenge vähän. Tää on. Eli juusto oregano, pahtopaisti, tippurijuusto ja makea. Mikä? Makea. Onko sipuli. Makea sipuli. Se kastike. Joo. Ja oliivi. No, mä en oo... Niin siis kaikki vihannekset. Mm. Paitsi suolakurku mä jätin pois, koska se on ihan perseestä näissä. Onko? Se ei sovi. Suolakurku aina hyvästä. Eikö se oo? Mut se ei sovi näin. Kaitais.
Mä en ymmärrä, jollain ihmisillä on lounas 15 senttinen supi. Puolikas tästä. Syö päivää semmos. Niin siis yks tämmönen pikkupalainen. Siis näistä oli joku juttu, että se kala mitä on, niin ihan aika hemmetin huono laatu. Joo, se oli vissi, että se oli 40%. Mä kana? Siis, niin. Sisältää siis semmoista, missä on niinku kanan geenejä. Eikö ne ole fileitä? No ei näköjään ole. Onko se mössössä tehty? Joo. Jostain. Aha, hieno. Voi no ei ole fileitä, se olisi vähän eri hinta se leipä. Tää leipä on, tää on häily. Niinku, mä oon syöty nyt jo aika paljon sämpylää leipää. Mm. Vähän tärkeä semmonen osa. Se oli, oliko se 40% vai 60%? Oli ihan. Ei, siis oli joku 40% mun mielestä. Se oli joku tosi, tosiaan hänen, että kun siis mä kommentoin sitä sillä tavalla, että tämähän on huonompi kuin huonoin leikkele kaupasta. Mm. Se on tosi huono se luo. Se on, joo. Valmiiskin on varmaan yli 60% lihaa niin kuin leikkeleistä. Jotain semmoista, joo. Mutta jos on Lidlin kalkulla leikkele, se filen leikkele, ne on ihan helvetin. Ne on tosi hyviä, joo. Halpoja. Ja sen, kun melkein 97. Onko se nyt niin paljon? Oh. Se sininen kartano vai mikä se on? Ei, kun toiko se on Dulano vai mikä se on? Mm. Oh, niin. 10 minuuttia mennyt. 2 jäljellä. Mä tässä on aika paljon tuhottu. Siis ei saanut tolkuttamasta enemmän ruokaa, kun sulla on mäkkärissä syötiin. Niin on. Siis niinku... Ja vaikeampaa syötävää. Vittu sä hikoile. Mulla ei tuu vielä. Kohta aukena. Ai mä että mä otan heistä meidän ruokaa. Ei, sulle ei tuu maakuntaa, se ei varmaan tuu. Lupaan, ettei tuu maakuntaa. Mun pitää ajaa kotiinkin. Mm. Kyllä mä tänne muffin sekeästi haluan. On muffin se. On muuten pitkä matka. No juu se. Mulla ei ole edes hirveä nälkää nyt. Ihmettelen. Mä en syönyt täällä juuri mitään. Ei niinku ollut ennen tätä nälkää. Se ei loppujen mitään väliä, koska nälkä voi lähteä joka tapauksessa hyvin nopeasti tässä kukkiin. Jos hampurilaisesta tulee joku huonosta lähteestä, niin siinä pizzahommassa niin vasta tuleekin se, minkä te kävitte vetää. Mm. Ihan kuraani täyttää. Helpompaa syödä. Siinä ei ole sitä sämpylää niin paljon. Niin, no, no. Tämä sämpylä on paha. Tässä no. Niinku mikä... Leipä. Niin. Ei semmoista 180 senttistä supia, niin no. Ihan mahdottomuus. Semmoisen saisi vedettyä. Siis tällainen tavallinen tallai. Meinaako? Nautitaan me tästä nyt. On tää kiva. On tää ihan hauska. Vielä. Mä muistan, miten se muuttui viime. Eikö täälläkin mennä rännekäs vaan hiljaisi poikaa varmaan jossain vaiheessa? Enää juttu kulje. Mä en yrittänyt syödä ihan siihen samaan pisteeseen. Kun mä... Se tosissaan oli leikattu huonosti. Joo. Mitä se tarkoittaa, kun leikattu? Ei se eka pizza, mikä vedettiin, niin rennellä oli sanotaan ehkä 5% isompi kuin mulla. Niin kuin ihan lievästi. Se oli lievästi isompi. Joo. Mut sitten se toka pizza, mikä vedettiin, joo. Niin... Mulla oli vähintään 5/8 sitä, ellei enemmänkin. Se oli leikattu niin epäsuorasti. Joo. Se oli paskan makusta. Joo. Ja sitä oli mun semmonen kasa siinä, että mä en sit yrittänyt väkisin syödä, että mulla olisi jäänyt ihan vähän jäljellä. Niin joo, joo. Hyvä pizza ja aikas kokonainenkin. Uskon, että se veti saa. Joo. Mun selityksi ihan näin, niin kuin todistaa. Se, mitä siinä oli täytteitä? Eka pizza, se hyvä oli. Kinkku, smetana, paprika, okay. Sipuli.
Se oli tosi hyvä. Ja Matin sitten tietenkin pudarina. Kana, ananas. Mm. Kana, ananas ja riisi. Kana, ananas, sipuli ja joku muu. Tää on vegepizza. Mm, niin on. Mozzarella, tomaatti, basilikka. Eikö nyt aika hyvin olla tähän asti jo niin suoriutunut? Joo. Siis vartti mennyt. 15 minuuttia. Mutta jos nyt verrataan, että... Mitä tässä haarukas? Mitä te kääntynyt käteen? Tää kuin jekku haarukas. Noin reikäluusikas. Soppa valuu ohi koko ajan. Mut nyt tässä tulee tää sama ongelma. Kaipaas vähän makea. Hei. Kohta tulee. Teräytäkö vähän ketsuppia tohon? Niin joo, subi vedetty. Nyt tos sitten pizzavuoro. Kanoihin vai? Siihen vaan. Reunaan. Joo. Kunnan teräys. Pitäis. Haluatko sitten nappia? En tarvi. No joo, tavoitti. Pikkuhiljaa. Yrittää välttää tätä juotavaa. Nyt eka kerran tuli vähän silleen niinku... Nyt ei enää nälkä. Nyt lähti nälkä. Epä sanoa täys on, mutta ei oo nälkä. Ei fiksu ihminen lopettaa sitä sen tehdä pistämisen. Niin, tai sanotaan niin, että fiksu ihminen ei syö ahmista, ei helvetistä. Tosi todennäköisesti mä oon paljon täydempi kuin miltä tuntuu tällä hetkellä. 20 minuuttia. Mä tykkään noista pizzan reunoista, mutta just nyt en. Jengi tykkää kaikista näistä syömähaasteutuista. Vetää, todella moni vetää övereitä. Ihan siis täysiä övereitä, paskatankkausövereitä. Okay. Siinä on mitään järkeä. Niin, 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 jengi tekee sitä. Joo. Edelliset kerran tälleen syötä silloin sun kanssa. Kun se normitankkaus on semmonen, että toki sinnekin on vähän herkkua ja tämmöistä, mutta niinku silleen rauhassa tiiäks sitä niinku päivä. Se oli eka kerta, kun mä ikinä söin semmosen. Joo. Sairaan. Sushi-övereitähän mä nyt vedän aina silloin. Mä vedin tuossa lounalla töissä ennen diettiä, niin 20 minuuttia 50 sushi. Miten se on semmosia pikkuluisia palveluja? Se vähän riippuu. Eihän ne isoja ole, mutta täytteet vähän riippuu millainen. Noin 60 kaloria voi laskea yhteen. Kyllä joo. Potkaseeko sun ylös jo? Kuulosti vähän siltä. Kyllä hyvä pizzan reuna, niin ei tää niinku... Mutta... Ei tää mozzarella enää yhtä houkuttelevaa kuin normaalisti. Tää voi. Huomauttelee mua näistä. Tää alkaa näyttää vähän ahtaa. Ehkä tässä vähän tuntee itse saa uhatuksi nyt. Viimeksi mä tossa pesin sut. Niin mä käytän sen erikoiskortin nyt. Aha. Kuinka tuli siinä mua? Ei tuli jo paljon. Miksi sä naurat? Ei se oo vaan niin tulinen. Onko? On siis. Okei. Okay. Et jos meinaat sen ihan niinku nauttia ja syödä. Itse asiassa mä teen sen kaverille. Ei oo pahoin. Joo. Mä maistoin niitä. Ei toi. Niin, mähän maistoin siitä. Niitä siellä. Vieras mulle. Onko? Huukki, eikö se huukkipaari? Ikivuonna, eikö Tampereella ollut siipenveikolta huukkinen kaksi aikaa? Sieltä on siipet Tampereella. Mm. Mä silleen tavallaan lähtöisin. Onko se noin vinksejä? On, siipen, joo, kanasiipen. Mitäs mun luut syyä?
Ei. Ei tarvitse luvittaa. Ei tarvitse. Koska mä oon hyvä tyyppi, niin saat tätä makeeta tässä nyt väliin, kun toivoit. Mä syön itse puolikkaa tommosen aamulla tänään. Älä nyt makroi kattele. En tiedä, ootko ikinä maistanut? Tiedätkö mitä syö? Ei vittu, tähän on pelkkää rasvaa. Juu, se junalauta. Mä söin puolikkaan tänään itse, mä tykkään tosta. Siis onks tää niinku halvaa? On. Halvaa. Kreikasta tuotu. Sit kunnolla sitä saa siis. Tää niinku halvahan on siis pinjasiemeniä ja sesamin. Joo. Eikö se ole? On. Eikä pähkinöitä tarjoit mulle siis tässä muodossa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ei vittu. Eikö mitään sit listaa? Ei helvetti. Jos mä niinku hikoilen tosta. Ei se paha. Hei, ne pitäisi. Ei se pitäisi paha olla nyt. Tää on vähän kaveriaikaa. Ei saamari. Haluatko tätä jätkäkin vähän kylkeen? Eli se pitää olla. Ei, tää on ihan liian tulista. Mä syön tulista ruokaa itekin. Mutta... Niin, ei sen takia mä just ajattelin, että ei toimi. Ei, tää on paha, eikö puhu. Niinku... Sä oot just Taimaasta tullut, eikö sä oon kuullut? Mä oon kulttuurin semmonen pieni tulisuus. Niin. Onko toi noin tulinen? Ei voi olla. Suu ihan tunnetu. Eikö nyt... Onko sä itse maistanut tätä annosta? No siis Veera, siis meillä tossa automatkalla meillä oli toinen tommonen. Oli se nyt vähän. Niin me syötiin se. Mä otan puolet tosta, kun sä otat puolet tästä. Ei se mikään toinen. Sä huomaatko, säännöt muuttuu. Niin, ei säännöt muuttuu yhtään. En mä usko, että tää on helppo. En mä pysty, mulla niinku suu hajoo näistä. Kyllä se yksi siipi nyt pitäis ainakin syödä. Mä olkkasin hyvän maun sulla vielä. Tää oli niinku semmonen, se on ihan miellyttävä syö. Tää? Niin. Jos sattuu tykkään. Ei. Vittu. 600 kaloria 100 grammassa. Sitä on ihan sairaasta kastiket. Ei, kastiket ei tarvitse hörppiä sieltä. Riittää, kun syöt ne vinksit. En mä nyt syödä. Ei, tää on tuskaa. Anna mennä nyt aikuinen mies. Tää on tuskaa. Ei ole. Ei se ole hauskaa, jos mä joudun luovuttaa tän takia. Kato nyt mua. Mutta siis niinku... Sähän tänään puhuttiin sitä metabolian boostaamisesta. Niin, tätä. Niin, no tässä nyt tehdään sitä vaan, niin kuin in situ. Nyt Juuso boostaa sun metabolia. No mennä nyt vaan. Tää on kaikki sun parhaat. Loppu. Niin, eihän tää ollutkaan kuin listan väkevinä. Ei nyt paskaa. Ei kun mä ilman väkevinä. Voi ottaa jäskiä vaan. Mä laitetaan hetkeksi. Kelpaaks jäski. Ei vittu. Mä oon paha olla susta. Voi ottaa jäski. Tarkoitan, ei saa juua, et patsa täyttyy. Häpi kisa, jos menet juomaan. Vaan se yhden syö, niin tulko 7 enää. Hei. Joo, en mä niin pysty syömään. Etkö? Ei oikeastaan. Ai, helvet. Sama talli, mitä me tuossa alussa. Ei se niin paha. Niin. Miten se alkaa? Tää on vähän älyttävä, mutta tällaista on. Mitä? Onko toi, jos sä kato, siellä on listalla on se maailman vahvin. Anna ne mennä, tää on niinku... Joku en lapsi. Mä pysty, siis toi on jonkin tulee, jos toi ei mene alas. Mä tiedän jotkut, ketkä se on oikeesti kun paljon tulistuokaa, niin ne varmaan pystyy syömään tämän, mut... Joo. Suurella osalla mä väitän, että ei oo vaihtoehto. Onko tämä niinku mahdollisuuksien rajoissa? Ei mulla. Niin on. Mä palun, että pulppa mahtaa tosta maahankin kipeäks. Eikä tuu. Miten se nyt silistä tulis kipeäks? Eihän se vatta nyt silistä niinku. Jos se tulee, niin se johtuu tästä ylensyömisestä. Kato, se, että mulla olisi vähän hommia kesken, mä ajattelin voittaa tän kisan. No niin, jatka nyt. Tuosta tuli mun maha kipeäksi saman tien.
Tää oli... No. Häijykeijo. Eikö se ollut kuin lista annos ravintolassa? Ei yhtä luokumaan. Saat mennä vessaan, kuule. Ihan vapaa. Eikö semmonen niinku, että joku hakkaa siellä seiniin niinku sellaisia. Sytyttiin nuotion palava. Mitä? Ei pykätä paikkaa. Mä en netistyt kyllä saman tien mitään. Raukka toi mulle halvaa. Se on hyvää. Niin on, mulla on vähän huono omatunto. Kauppahyllyllä olisi edes mämmiä tuoda, kun niin. Se mä en edes saanut. Pikatestissä tulisi ihan vinksiä. No, joku tietää kyllä mitä nää on. Tää on listalla huu. Niin, tässähän on. Niin, mut... Kuinka tuli sitä? Eihän ne nousi mukava juttu. Saa maistaa. Haista. Saa maistaa. Nuovarissi. Eikö mä syy tämmösiä? Vähän sorventa. Kyllä. Mitä? Kukele tälleen. Ei noin paljon. Ei se oo paha. Hei, puoli tuntia meni täyteen just äsken. Loppuko aika? Aika loppu. Me ei kauhean pitkälle päästy. Vittu toi on muuten. Tyssäs näihin jokeriruokiin. Vedikö se sen koko siivä? Vedin! Tosi nyt mun täytyy sanoa, että niinku eihän tiedä. Mä sanon oikeesti, mun maha alkoi sattua ton jälkeen. Otatko sä maitoa vähän? Jääkärä auttaa vähän. Mä meinaan, jos sä söit sen siivän. Mä lipasin. Tossa se on. Tossa on vielä raato siitä. Siinä on. En mä nyt sitten ollut puhtaakin. Juuso, sä voitit tämän pelin. Toi on ihan hirveä tavara. Mä en tiedä, jos vaikinaa, että tulisi pitää paistaa. Haluatko maitoa? Mä nuolasin ihan vähän tota... Siis mun meni sormen päähän joku ihan pieni, niin ihan hirveä polte. No koko suu jo tunnu. Joo, mä en voi kuvitella, että se veti koko siivä. Mulla on huulet ja suu ja sit niinku mä sanoin, mun sattuu niinku mahaan oikeestaan. Mitäköhän toi on toi chili, mitä siinä on? Itse, mä oon niin tissiposki, että oikeesti mä tarvitsen sitä maitoa kyllä. Mä kastan kielen tohon kanteen. Mä maistan kielellä sitä vähän. Piimää. Meillä on piimää. Eihän tää nagamoritsu oo kuin yksi maailman tulisimmista chililajikkeista. Tässä on tulisuudeksi on mitattu 1,2 miljoonaa skoville. Siis tossa? Joo. Ei saa. Tähän... Niin vähän. Itse meni ihan ongelmitta alas. Mä saisit vähän vinssejä tossa syötäväksi. Ja mä tyhmänä menin syömään vielä yhden kokonaan. Mulla on suu tulessa vieläkin. Ei tää helppo, että tää... Mun ei tiedä, kun mä laitan piimää suuhun, niin mun ei mene nialasta sitä. Vaan pitää se tavara suussa. Monessa asiassa mulla ei niinku itse suojelu maistaa. Niinku pätkän vertaan, mutta ehkä just tässä on. Oisitko sä syönyt sen kanan, jos niinku... Jos saisit vähän päässä maistaa tuota kastiketta. Nyt kun sä aloitit, niin oli sama siinä sen jälkeen. Sen kun syö loppuun ja sit varmaan pahenee nää, kun täystuu kokea. En mä tiedä kuinka paha tuli siitä, kun nuoksi. No siis mulla on suu tunnoton. Mä en tunne mun kieltä tällä hetkellä. Etkä? Mulla on varmaan kurkkukin tunnoton. Siis mä en tunne oikeesti kieltä. Mikä toi annos oli? Ne väitti siellä, että siinä on tehtaan taku, että on semmonen, että tuntuu. Joo, siis nää asteikot, nää alkaa nollasta. Paprika on niinku nolla. Ja sitten ne lähtee siitä nousee ylöspäin, se oli se 1,2 miljoonaa oli toi. Annetaan referenssi, mikä on niinku, mikä tunnistaisi siellä? Onko siellä no habanero chilistä tehty uute, eli se, jos se on niinku uutetta, niin se on 200 000. Et toi on 1,2 miljoonaa. Mä veikkaan. Mikä sen tämän nimi oli?
pelkään, että niinku se alkaa oikeesti mahasta. No laimennatko sitä nyt nesteellä vaan? Se on niinku, ei se nyt varmaan hyvää tosiaan, ettei myös vaarallista. Ei, siis se tulisuus ei pysty kuolla. Ei, ei. Ei se pysty mitään. Tässä on tämmönen tulisuusjuttu. Siinä on numero kaikki. Mikä tää oli tää? Oliko se 1,2 miljoonaa? 1,2. Mistä? Mä haastan. Kenet tää on? Laita siihen chilien tulisuus. Tää on aivan sairas. Hyi helvetti, toi haisee. Se ottaa nenänpäin. Siis mä arvasin, että se on jo jotain tulista. Niin kuin, mutta mä ajattelin, että se on semmoinen inhimillisen, niin kuin tapaskotason tulinen tai jotain. Joo, siis en mäkään tiennyt, mä vaan sitten... Tää on epäinhimillinen. Mä tulisin, mitä löytyy. Niin. Ja mun täytyy sanoa, että tota ei kyllä niin kuin kova jätkä tai mimmi saa laitoa topettaa alas. Miltä susta tuntuu? Tulisi. Mulla on vieläkin, mulla ei ole kielestä tuntoa. Mä syön tässä koko ajan, että se auttaa vähän. Mä vaan pelkään, mitä tää tekee mun mahas tänään yleen. Saanko se muffinssi? Joo. Syö. No muffinsit houkuttelee mua täällä. Ne on siis ihan vaan munkkitaikina, mutta meillä ei ollut munkkivuokaa, niin mä laitoin ne vaan tämmöseen muffinsijuttuun. Mä ajattelin, että joo, tulinen, kun mä näin vinkset. Mä tiesin, että tulinen, mutta niinku... Niin mä mietin eka, niinku... Fleimaaksä nyt vähän, kun sä niinku voi vaikeroit siinä. Niin mäkin. Et... Joo. Mä olisin esittänyt sitä, kuinka pahaa olisi tullut. Vähän tuli vaan. Kyllä tuli se pahaa. Mutta siinä mä uskon, että mä kuolen vaan. Tehdäänkö pudingitesti? Joo. Eli ne on tässä näin. Nää pitää pitää tälleen, niin sitten mä tunnistan, missä on mikäkin. Eli siinä on pudiksi, sitten siinä on pro-pud ja kolme eri jakkimakupalaa. Tää keskimmäinen oli paras. Mä väitän, että se on pro-pudi. Mikä oli paras? Jakki, maitosuklaa. Tunnistatko? Tää oli mun mielestä tokas paras. Ja sitten toiseksi paras on tää jakki kaakao vanukas. Sitten sanoisin aika sama. Mä en tiedä miten nää, mä en osaa niinku hahmottaa, mutta tää keskimmäinen oli paras. Joo. Tää oli toiseksi paras. Tää oli kolmanneksi paras. Joo. Tämän mä tunnistan. Ja mä olin vähän pettynyt, kun tää oli mun lemppari pikkusena. Ykkönen, kakkonen, kolmonen, ne on. Okei, se keskimmäinen oli pudiksi. Sitten tämä. Sitten tämä, eli tuo. Juuso. Niin se on se pro-pudi. Joo. Ja sitten alhaa meni just sillä, että tämä oli se, oliko tämä se maitosuklaa? Joo, toi sininen ja sitten tässä oli tämä kaakao. Sä vaikkasit pudiksi ykköseksi. Mun mielestä se oli paras näistä. Mä luulen, että tää oli pudiks tää. Ei. Tää on niinku pettymys, koska tää oli mun lemppari, niin all time favorite pikkusena. Joo. Tää. Mä unohdin, hei, kato mä en löytänyt tätä tosta. Niin. Nyt sun pitää laittaa uudestaan. Uuteen järjestykseen, joo. Muutenhan me tiedetään. Joo, mä laitan uudestaan. Sitten tulee toffee. Kyllä näin on selkeä. Kyllä se sokerin maistuu. Tää on paras. Ylivoimaisesti. Tuo on ihan ylivoimaisesti kakkonen. Joo, kyllä. Tää maistuu happi. Siis tässä on joku väkevä maku. Kitkerä. Anna olla. Paha jälkimaku. On. Siinä on helvetin paha jälkimaku. Mut onhan tää niinku... Ja tästä niinku maistaa, että tässä on sokeri. Kakkonen ja kolmas. Joo. Näin. Siis on suklaat oli lähempänä toisiaan, mutta niinku, tässä on ihan hirveä tero. Ja tää on niinku ihan superherkkuu. Tää täällä kulmassa. Joo. Tää oli jakki varmaan, pakko maistaa sokeri. Oli molemmilla jakki. Ja sitten oli kakkonen. Tää on ihan helvetin hyvä. Mut sen erottaa kyllä, että sokeri juttu on parempi. Mut tää on niinku tosi hyvä tää kakkonen. Ja tää kolmonen on oikeesti pahamma. Niin. Tästä tulee se, kun se maistuu aluksi hyvälle, mutta sit... Tiedätkö sä 10 sekunnin päästä, kun sä oot nielus, niin tulee se oikeesti kitkärän maku. Mä oon kerran tommosen pro-pudin tainnut ostaa, kun mä halusin kaikkiin niistä maistaa ja muistaakseni oli tosi surkea, mutta... Siis joo, pudiksi oli molemmilla kakkonen ja sitten tuli tää. Kuka sen saa? Töissä joku. Onko sulla mielessä?
kuka? No, mä ajattelin, jos mä silloin kun siellä on se lounasruokala, niin kukaan ei ole kattomassa, niin mä viskaan tämän johonkin sinne kanakastikkeen sekaan. Ja, mutta mitä jos laittaisit sen vaan sinne ikään kuin, ei minkään kanakastikkeen sekaan, mutta ylimääräisesti niin lisukerrasiaksi siihen, niin katso joku haluaa. Niin, no, vähän kanasit. Ei se nyt laitonta varmaan ole. Mutta... Pomos menee ottaa siitä. Kyllähän semmoisesta sanomista tulisi varmasti. Niin, mikä tuossa olisi semmoinen, millä sä pystyisit syömään ton loppuun? Niin kuin, että maksettaisi vai? Joku kannustin. En mä osaa sanoa, olisiko se mahdollista. 80 000 euroa viereen. Mä luulen, että ei. En mä tiedä, voiko siitä oksentaa tulisuudesta. No varmasti. Joku refleksi. Joo, mä näin just, mä katsoin jonkun videon, niin söi tommosen maailman tulisimman chilin ja alkoi oksentaa, koska miten se ne tulee niin kova paine tänne vatsalla. Otetaanko semmoisen lähtösiivettös? Otetaan. Joo. Otetaan nyt yhdet. Onhan tässä pari tuntia aikaa. Oi vittu, se katto korvi. Mä en oo kyllä valmista. 2-0 voidaan. Ai niin, meidän sanottu tää. Se mukaan. Joku onnekas saa maistaa tätä. Volkswagen Finland. Hyvää työtä. Kyllä mä haluan joku saada sitä. 3 saipula ton jälkeen. Katsotaan mikä olotila itsellä tosiaan. Se helpottaa vähän jädeen päälle lisää. No mun Ben & Jerry's 9 siellä pakkasessa. Noniin. Okay. No mut nehän oli alennuksessa, haiks ne alennuksesta? Niin. No pahaa. Se on hyvää, parasta. Mä söin nyt pari putkeja. Mä en oikein, se maito jätänyt on vaan hyvä. Mä nykkään niistä sen takia, kun niissä on niitä palasia, sellaisia kunnon palasia siellä sisällä, niin kuin vaikka ne peanut butter cupsit on ihan parhaita. Niitä on paljon erilaisia. Äkkimä. Mä oon ostanut koko ajan niitä. Äkkimä. Mä oon fani. No samanlaisia. Anna tänne. Anna. Hei. Kaikki vaan. Kiitos. Onpa hyviä. Mä oon tämmöset riitti pienen syötävää. Mä tykkään semmosista pikkukarkeista. Eikö tarjoa sille yksi, että laita sitä kastiketta? No on tuolla, niin ei helvetti. Sä et käy vessassa kertaakaan tänä aikana. Ei. Yhä kertaa. On muuten hyviä nämä uudet shakerit. Joo. 1300 ml. Onks kestävä? Tää on jämäkkä. On jämäkkä. Mm. Tääkin on jämäkkä. Tää on kyllä ihan hekeä. Tää on kätevä. Kun näähän irtoaa. Tää on kätevä. Ei irtoa. No hyvä. Tiedätkö mikä tuossa on paras? Oot kiva. Tämä. Mä kannan usein tästä. Niin no, sitten toi ilo joskus. Ja juomat lentää lattiaan. Joo, sit popsi ja sieltä koko. Nyt me heitetään sun ulos täältä. Joo, mua väsyttää. Ei viitti jäädä tänne tuttu. Niin, kiitos.